Joo, meikäläinen on Etsijä. Tervetuloa taas Hunger Gamesien pariin. Pelaillaan mapissa Fallout. Ei, me pelataan Elven Citadelissa. Tää on ihan kiva moppi kanssa. Ja pelaillaan tosiaan täällä vähän Hunger Gamesia yksin. Kitillä Barbarian ja backinä toimii Amarant Orange Edit. Joo, toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta. Jos yhtään nautitte, niin heittäkää tosiaan peukkua ylöspäin. Ja jos olette uusia, niin tilatkaa tosiaan kanava. Nyt on tullut muutama subi tässä parin päivän sisään lisää. Ja mä oon tosi iloinen niistä. Toki. Vitsi, tää on nubi jätkä. Ja plumps. Pitäisikö mennä hakemaan ne kengät? Joo, mulla ei ole kenkiä. Miksei tehnyt tolleen niinku minä? Mä oon ottanut niinku yhtään palnomaakia tosta jo. Just gone. Ihme nyyppä. Mutta joo. Toivottavasti tykkäätte. Mä oon tosiaan striimaillut nyt tossa viikonloppuna aika huimaa tahtia. Tai tässä viikonloppuna. Tosiaan mä kuvaan tätä viikonloppuna ja mulla ei oo elämä viikonloppuisin. Tässä onhan mulla, mutta mulla on myös kaikkea muuta tekemistä kuin pelata Minecraftia. Mutta valitettavasti mä en niitä voi tehdä. Ja jos mä oon sairas, niin mä toki teen videoita. Ja jos mä oon liian sairas, niin mä en todellakaan tee videoita. Ja kaikkea tämmöstä. Mutta toivottavasti en tuu sairaaksi. Ja mulla on onneksi koulusta suht paljon vapaa päiviä. Ja lyhyitä päiviä. Joten tullu oppi videota aika hyvin. Mutta tosiaan mä joudun kuvailemaan näitä viikonloppuisin tällä viikolla muutaman kappaleen. Aine ja se on ehkä vähän surullista, mutta olkoon. Koska mulla ei viikolla oo kauheasti sillä aikaa loppujen lopuksi edes kuvailla, valitettavasti. Tässä mä oon nyt selittänyt varmaan 5 minuuttia, että mitä mä aion tehdä elämälläni ja kaikkea tämmöstä. Hei, mä haluun tuu kompassina. Ja noin arvit, mä haluun arvit. Teava joskus jollain vanhalla videolla taisi sanoa, että sneakissä menee nopeammin alas veessä. En sitten tiedä, kuinka totta, koska se on kumminkin Teava, mutta au, toi sattu. Syyään. Se tulloopi mukaan. Tulloopi perässä. Koitti blockglitcha. Suomalainen vie. Haha, jekku. Sain tapettu. He leftas heti. Se oli niinku semmonen immediately. Rage. Tiedättekö? Nyt menee tosiaan aika hyvin tää peli, joten toivottavasti me voitetaan tää, koska sitten tästä tulee hyvä video. Siellä menee joku botskilla, mä en oo sen perään lähdössä, koska se tosiaan menee botskilla, joten ei kiitos. Ja come fight, I'm bro. Voisin sanoa, että I'm true, ja sit se on silleen, oh my god, I'm tukka fight. XD. En mä oikeesti on niin bro, kuin se, koska se on kumminkin hebro. Okei, toi oli hauska vitsi, ehkä hetken. Mä en tiedä yhtään, mitä mä oon selittänyt tässä videolla, siis mä en yhtään keskittynyt. Missä se tyyppi on? 44 purkkeita, se menee tuolla. Ja mennään me suplille sitten. Tai eihän toi enää oo suplidroppi. Se on joku ihan vammainen, mutta se on supli edelleen mulla. Mä tykkään tästä yötaivaasta. 260 FPS. Otappa tästä 250 pois, niin saat mun FPS:n vanhalla koneella tällä samalla päkillä ja näillä samalla asetuksilla. Okei, ei se välttämättä ollut niinkään hyvä. Koska tää Night Sky on aika vaativa. Okei, se on ottanut aika paljon faltomageenä. Mä haluun nää sen housut. Ne on aika kovat.
Yes. Saati se aika hyvin kiinni. Ei oikein tuottanut sille edes ongelmaa. Ei laittanut vielä mitään chattiin. Nyt on hyvä. Mä ihmettelen vähän, että miksi ei paitannut. Johtuukohan se mun hienosta keipistä. Ja mä en tiedä siis mikä tässä on, mutta mä oon Mindplexissä nyt ihan niinku tosi hyvin rektanut kaikki. Melkein ilman ongelmia. Saatiin supleki. Näköjään, nice. Me ollaan nyt oikeesti aika stacked. Jos vielä kerrotaan enchanttaa meidän tota, miakka ja toi. Mikä toi on? Bobby. Se olisi aika nuis. Sitten käydään tekemään äkkiä 4 arvia lisää meillä. Koska me kierretään. Vahaa. Oh god. Mä en kerran. En kerkeä. Okei, kerkeekö? Oo, tää vignette, vai mikä ikinä onkaan, niin näyttää fansylla vai... Mulla taitaa olla itseasiassa defaultilla se, mä en tiedä. Details. Defaultilla, niin. Se näyttää aika nätille, kun se tulee tolleen niinku sivuille toi. Tai siis punaiseksi muuttuu koko näytön reuna. Mä en tykkää oikeesti siitä... ihan... parhaasta siitä, mikä toi fansista, koska siis se jotenkin, se on niin tumma. Mä en oo siis rasisti, mutta... Vitsi, mikä bowspämmi. Mä oon niinku 2 sentin päässä siitä ja se bovittaa mua. Ois tässä lyönyt pari kertaa ja lyönyt mua vähän kauemmas, niin ois saattanut voittaakin. Tai, no, ois ollut pieni, tai itse asiassa vähän isompi mahdollisuus, anteeksi. Siis mä sönkkötän tosi paljon, mä en tee mikä taso, mä oon tosi innoissani jostain syystä. Kohta lisää live-streamia. Heti kun on tän kuvannut ja laittanut renderöitymään, sitten striimailen siinä samalla ja... Kaikkea kiva. Mua ihan kiinnostaa siis, miten mun kone jaksaa striimata ja renderöidä samaan aikaan. Oikeastaan jotain parikymmentä minuuttia renderöidä näitä Hunger Gamesia. Ehkä se on ihan hyvin. Ottaa huomioon vanhalla koneella, niin meni 2 tuntia. Not kidding. Rekt. Asotus. Lol. Liian lähellä, liian kaukana. Fight me, brah. Onneksi on Dimungin kengät. Mikäköhän näköinen teksturiväkki tällä tyypillä? Voin vaan pelleillä tän kustannuksella ja pous vämmätä sen. Lol. GG. Toivottavasti tykkäsitte tän päivän videosta. Jos yhtään tykkäsitte, heittäkää tykkäys ja tilatkaa kanavassa, ette ole sitä vielä tehnyt. Mut me nähdään seuraavassa videossa, joten se on siihen asti. Ciao.